Sulo, oletko kunnossa? Täytyy soittaa ambulanssi. Pysy paikallasi. Apu on tulossa. Ei täällä näytä olevan mitään vakavaa. Pieniä mustelmia vain. Sulo, onko teillä ketään läheisiä, jotka voisivat hakea teidät? Pojat, pitäkää linjat. Ei peräännytä, ei saa jäädä tuleen makaamaan. Koistinen, soittaisitko omaisille? Sulolla ei ole mitään fyysistä hätää, mutta hänen pitäisi päästä turvallisesti kotiin. Selvä, minä hoidan. Taru, hyvää päivää. Isäni Sulo on meillä sairaalassa, mutta kaikki on hyvin. Tulkaa hakemaan hänet. Hän on hieman sekava, mutta muuten kunnossa. Tulen ihan heti. No niin, Sulo. Lähdetään odottamaan tytärtänne tuonne aulaan. Isä, voi luoja, oot sä kunnossa? Mitä tapahtui? En ole haavoittunut. Miksi te toitte minut tänne kenttäsairaalaan? Teidän pidettävä isästänne parempaa huolta. Ei hän voi harhailla yksinään kadulla. Onneksi tällä kertaa selvisit säikähdyksellä. Tulehan isä, mennään kotiin. Kiitos, kun tulit näin lyhyellä varoitusajalla hieromaan tätä mun selkää. Enpä ois uskonut, että sinä oot myös jäsenkorjaaja. Ilman muuta minä tulen, kun asiakas tilaa. Elämä on yllätyksiä täynnä. Tämä selkä ei kyllä rauhoitu näköjään ollenkaan. Näyttää siltä, että sulla on pahasti jumiutunut alaselkä. Uskallanko, kun viime kerran ostosreissu ystäväsi kanssa ei liikkeessämme sujunut hyvin? Ei mua tarvi pelätä. Anna mennä vaan. Mutta jos satutat mua, niin saat kyllä kuulla kunniasi. Rentoudu ja rentoudu ja rentoudu. Eihän se nyt noin vaan tapahdu, kun joku ukko rusikoi mun selkää. Hei, ei tässä mitään rusikoida. Jos haluat valittaa koko ajan, niin jäät ilman hierontaa. Ei, älä uhkaile siinä, tee vaan hommas. Okei. Pakko tunnustaa, että tuntuu paremmalta. Mitä minä sanoin? No elää nyt tästä mitään kunniamerkkiä odota. Vaikuttaa toimivan. Ei huono suoritus. Kiitos, tämähän oli varsin onnistunut projekti. Siitä puheen ollen. Lähdetäänkö juhlistamaan tätä vaikka kahville? Mitä? No ihan vaan kahvitreffit. Reino, älä nyt viitsi. Viimeksi kun sanoin kyllä, sain 6 kuukautta myöhemmin tietää, että tyyppi oli naimisissa. Minä en ole naimisissa, eikä mulla ole mitään salattavaa. Ai niinkö? Ja juuri sinä satut olemaan rehellinen ja kunnollinen. Jos haluat olla kyyninen, niin siitä vaan, mutta kaikki miehet eivät ole samanlaisia. Ei varmaan. Mun ex-mies Jarikin on omasta mielestään aina yhtä hauska, ja se luulee olevansa naisten suosiossa. Mokomakin keikari. Minä en ole Jari. Jos et suostu treffeille, sanot vaan suoraan, mutta älä vertaa minua häneen. Okei. Mutta jos paljastuu, että olet samanlainen, niin vannon, että heitän sut ravintolasta kesken kaiken. Se riski minun kai pitää ottaa. Olipa ihana päästä rentoutumaan tänne sun mökille pitkästä aikaa. Isäs ei ole muuten näkynyt vähän aikaan. Voi ei kai se ole taas lähtenyt omille teilleen. Siltähän tuo näyttää. Mä en jaksa tätä enää. Ainakaan mitään viranomaisia ei tähän nyt sotketa. Elää hättäile, mennään etsimään sitä. Hei jarruta, tuolla pellolla harhailla joku mies. Tutulta näyttää. Olen tuon veteraanin pelastanut aiemminkin pulasta. Se on
Sulo, Tarun isä. Mitä ihmettä te tallotte täällä tätä mun apilapeltoa? Sinähän olet se murheenkryyni päivystyksestä minun työpaikaltani. Meillä on nyt tässä katastrofin ainekset käsissä. Ajattelitteko te täälläkin häiriköidä? Eipä lähetä tuolle linjalle, meillä on iäkäs muistisairas mies kadoksissa. Ja minun apilapelloltaniko te hänet ajattelitte löytää? Ettei vaan tohtori itse olisi poppanaisia. Näyttää noita apilakimppuja olevan kuivumassa. Tiesittekö muuten, että puna-apilassa on estrogeenin kaltaisia yhdisteitä, jotka voi sotkea keho omaa hormonitoimintaa? Olen sentään terveyskeskuslääkäri. Puna-apilaa pidetään yleisesti luonnollisena vaihtoehtona lievittämään vaihdevuosioireita, mutta ei se sovi kaikille. Haittavaikutuksia voi olla ruoansulatusongelmat, pahoinvointi, päänsärky. Joillakin käyttäjillä puna-apila saattaa vaikuttaa myös kilpirauhasen toimintaan ja heikentää jodi-imeytymistä. Se voi sitten olla riski kilpirauhasen vajatoiminnasta kärsiville. Kyllä minä lääkärinä tiedän nämä asiat paremmin. Onko teillä jotain hukassa? Isä, miksi sä taas teit tän? Lähdin kalastamaan, en löytänyt verkkoja mistään. Isä, mä en jaksa sun temppuja. Taru, rauhoitu nyt. Jaa, Merja, ihana nähdä sua täällä. Jari on mun vanha armeijakaveri ja ollaan menossa kurssitapaamiseen. Kala on syönnillä nyt. Kalat ja kalat. Mä ei saa kohta sekoa näiden sun juttujen kanssa. Tulipa tuossa ajellessa nälkä. Mulla on tuolla karjalanpaisti kohta valmiina. Koskinen on hyvä kokki ja vartija. Tulkaa maistamaan. Joo, iso satsihan sitä tulikin. Ei muuta kuin peremmälle vaan. Kuulitko isä, sulla ei ole mitään hätää. Vaikka sä et voi onnistua, niin elämä sua opettaa. Voitotuskin myös pelottaa. Pikkuhiljaa voi sun tiesi viedä valon päin. Sun sisällä loistaa kirkas tähti, se johtaa oikealle tielle, vaikka eksyisit sä matkalla. Se pimeän läpi sua kantaa, kun kuulet kutsun, löydät tien, jota kulkea, niin ei ne myrskyt vois sitä sammuttaa, vaan se aina palaa. Vaikka sun pää taas hajoaa, niin et ketään voi pelastaa. Sun kydeleet voit sammuttaa pikkuhiljaa. Voi sun tiesi viedä valon päin. Sun tiesi viedä valon päin. Sun sisällä loistaa kirkas tähti, se johtaa oikealle tielle, vaikka eksyisit sä matkalla. Se pimeän läpi sua kantaa, kun kuulet kutsun, löydät tien,
jota kulkea, niin ei ne myrskyt vois sitä sammuttaa, vaan se aina palaa.